Tervetuloa kuuntelemaan podcastia, jonka aiheena on Rescue Club, ruokahävikkisovellus. Rescue Club tarjoaa väylän ostaa hävikkiin menevää ruokaa luontoa ja ympäristöä säästäen. Ideana on tarjota palvelua, jossa ruokapalveluyritykset voivat myydä ylijäänyttä ruokaa edulliseen hintaan kuluttajille. Aiheesta on haastateltavana yrityksen myyntijohtaja Antti Tuomola. Tämä haastattelu on tehty kiertotalousosaamista ammattikorkeakouluihin hankkeessa, joka on opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittama hanke. Haastattelijana toimin minä, eli Kari Laasasenaho, ja työskentelen Seinäjoen ammattikorkeakoulussa kiertotalouden asiantuntijana. Eli hyvää päivää, Antti. Tervehdys. Kerrotko lyhyesti aluksi, että mikä on Rescue Club ja mitä te oikeastaan teette? Ehdottomasti Rescue Clubin tärkein ja ainoa tavoite on lopettaa ruoan heittäminen roskiin. Me ollaan sitä mieltä, että ruoan heittäminen roskiin on ehkä tyhmintä, mitä me ihmisinä voidaan tehdä. Koska kun me heitetään ruokaa roskiin, niin mehän ei heitä roskiin pelkästään ruokaa, vaan me heitetään roskiin siinä samalla koko kesän kestänyt maanviljelijän työ. Me heitetään roskiin siinä sen ruoan kuljettamiseen osallistuneen rekkakuskin työ ja sitä rekkaa liikuttanut diiseli. Sitten me usein heitetään roskiin sen kauppiaan työ ja myyjien työ. Ja sitten me usein heitetään roskiin myös se meidän oma kokkaustyö. Ja kaiken tämän roskin heittämisessä ei ole mitään järkeä. Jos meillä on ruokaa, joka on erittäin hyvää ja syömäkelpoista, niin sitä ei vaan kannata heittää roskiin. Mutta sitä heitetään roskiin valtavat määrät joka vuosi. Ja Rescue Clubin, niin kuin sanoin, ainoa tavoite on lopettaa hyvän ruoan heittäminen roskiin. Ja miten me käytännössä tehdään se, niin me tehdään se Rescue Club-nimisellä sovelluksella. Eli Rescue Club on kännykkäsovellus, toimii Androidilla ja iPhoneilla ja tietysti myös ihan nettiselaimella, jossa ravintolat, kahvilat ja kaupat voi ilmoittaa meidän palveluun heidän ylijäämäruuan. Eli sanotaan vaikka, että mulla on lounasravintola ja sieltä jää tänään sitten 5 annosta kinkkukiusausta yli. Niin mä ilmoitan sitten Rescue Clubiin, että täällä olisi 5 annosta kinkkukiusausta tarjolla. Ja sitten se ilmestyy sinne Rescue Clubin sovelluksen kartalle ja siellä kuka tahansa sitten paikallinen asiakas, niin voi sen sieltä ostaa ja tulla hakemaan sieltä mun ravintolasta. Siinä kaikessa lyhykäisyydessä, että kuinka se toimii. Joo, kuulostaa oikein hyvältä ja tavallaan tässä voisin nyt ajatella, että kuluttaja ikään kuin heittää omaa rahaa roskiin, jos sitä ruokaa jää niin kuin syömättä. Eli toisaalta niin kuin kyse on loppupeleissä myös paljon muusta kuin pelkästä ruoasta materiaalina. Nimenomaan. Ja kyse on paljon laajemmasta ongelmasta kuin pelkästään siitä, että ruokaa ja siihen käytettyä resursseja menee roskiin, koska ruokahävikki on myös yksi valtavan iso ajuri ilmastonmuutoksessa ja siihen liittyvissä ongelmissa, koska luonnollisesti ruokahävikki niin aiheuttaa oman osansa päästöistä ja niin kuin äsken kerrottu, niin se resurssit, joita siinä samalla heitetään roskiin, niin on ihan valtavan isot ja sen takia tämä on myös vähän laajempi ongelma kuin pelkästään ruokaan liittyvä. Onko teillä arviota siitä, että kuinka monta prosenttia valmistuneesta ruoasta heitetään ikään kuin hukkaan nykyisin? Onko teillä siitä tietoa? Joo, kansainvälisesti puhutaan jopa 1/3, mutta yleensä ne arviot pyörii 25-30% välillä. Siinä toki on pieni osa semmoista, jota ei voida hyödyntää. Sanotaan, että esimerkiksi lautashävikki, eli kun ravintolassa on tarjoltu annos ja asiakas ei jaksakaan syödä aivan kaikkia, niin sitähän ei tietenkään voi enää sen kummemmin hyödyntää, muuta kuin sitten kierrättämällä sen tietysti mahdollisimman hyvin biojätteen joukossa. Mutta käytännössä liki koko osuus tuosta ruokahävikistä niin on semmoista, joka voitaisiin oikeilla metodeilla niin saada edelleen syötäväksi ja syödyksi, eli siihen tarkoitukseen, mihin se ruoka on alun perinkin tehty. Kyllä, eli kyse on valtavasta hukasta, jopa noin 1/3 kaikista niin kuin syötäväksi kelpaavasta ruoasta saattaa mennä hukkaan. Just näin. No, sitten ihan tuosta teidän yrityksen toiminnasta, että paljonko teillä on töissä väkeä, kuinka iso yritys teillä itse asiassa on kyseessä? Joo, mun näkökulmasta melko pieni. Meitä on 15 henkeä noin suurin piirtein, joista
melkein puolet on peräti osa-aikaisia. Eli kokoaikaisia meitä on täällä itse alle 10. Suurin piirtein puolet firmasta on ohjelmistokehittäjiä, sovelluskehittäjiä, eli koodareita näin kansankielellä. Ja sitten meitä on muutama tämmöinen käsien heiluttelija, niin kuin minä, jotka ei tee käytännössä mitään tuottavaa. Ja sitten loput on myyjiä, eli jotka esittelee tätä meidän palvelua ravintoloille ja ruokakaupoille ja koittaa löytää uusia Rescue Club-partnereita maailmalla. Ja yritys on tässä vaiheessa nyt 3,5 vuoden ikäinen, eli uhma-ikä on kohta päällä. Ja me toimitaan tällä hetkellä Suomessa ja Ruotsissa hyvin aktiivisesti ja pienimuotoisesti myös Saksassa. Joo, kiitoksia. No jos mietitään ihan teidän yrityksen toimintaa, niin miten te näette, että te ikään kuin tämmöisessä kiertotalouden ketjussa olette mukana? Että miten tavallaan Rescue Club toiminnassa ottaa jo alun pitäen huomioon kiertotalouden? Joo, mehän ollaan, mitä kutsutaan bisnesjargonissa, niin tämmöinen kaksipuoleinen markkinapaikka, eli meidän tarkoitus on yhdistää eri tekijöitä ikään kuin markkinassa. Vähän samaan tapaan kuin vaikka Airbnb yhdistää kodin omistajia ja matkailijoita tai Uber yhdistää auton omistajia ja toisaalta kyytiä tarvitsevia. Niin me toimitaan samalla logiikalla, eli me yhdistetään niitä, joilla syystä tai toisesta on liikaa ruokaa ja sitten niitä, jotka sitä ruokaa kaipaavat. Eli meillä on partnereina on ravintoloita, tosi paljon lounasravintoloita, mutta myös illallisravintoloita. Meillä on kahviloita, meillä on nykyään valtava määrä ihan päivittäistavarakauppoja, eli ruokakauppoja, hotelleja, pikaruokaravintoloita, hyvin erityyppisiä pelureita, joiden pääasiallinen bisnesmalli on ruoan myyminen. Ja sitten toisaalta asiakkaita, niin hyvin erilaisia ja eri motiiveilla toimivia, mutta päämotiivi on kuitenkin se, että saa hyvää ruokaa, sitä saa vähän edullisemmin ja sitten siinä sivussa onnistuu vielä pelastaa maapallo. Kyllä, kuulostaa oikein hyvältä. Eli tavallaan kiertotalouden näkökulmasta niin teidän toiminnan ytiminä on se, että te käytätte digitaalista tämmöistä palvelualustaa ikään kuin materiaalitehokkuuden parantamisessa ja se, että se resurssi kohtaa sen loppukäyttäjä ikään kuin paremmin. Just näin. Usein tai voisi helppo ajatella, että olisi vain järkevää tai järkevämpää mitoittaa yksinkertaisesti ruoka sillä tavalla, että sitä hävikkiä alun perinkään pääse syntymään. Mutta esimerkiksi ravintola on hyvä esimerkki siitä, että siellä on niin sanottua pakollista hävikkiä. Eli jotta ravintola voi palvella hyvällä tavalla, niin myös sen päivän viimeisenkin asiakkaan ja ne viimeisetkin asiakkaat, niin siellä on pakko olla vähän ylimääräistä resurssia. Koska jos se ei olisi ollenkaan hävikkiä, niin sehän tarkoittaisi sitä, että käytännössä joka päivä niille päivän viimeisille asiakkaille myytäisi ei-oota, mikä ei tietenkään ole kovin hyvää bisnestä, eikä se ole myöskään kovin hyvä kokemus asiakkaalle. Ja tämän takia siellä on aina se pieni osuus, puhutaan vaikka 3-5 annoksesta päivittäin, joka on sitä niin sanottua pakollista hävikkiä, ja just sitä ongelmaa ratkaiseen Rescue Club on alun perinkin kehitetty. Eli jos joka päivä syntyy satoja kiloja hävikkiä, niin me ei välttämättä olla sitten oikea ratkaisu siihen, vaan sitten pitäisi miettiä ihan niin kuin suunnittelu ja tuotanto lähtökohtaisesti, että missä mennään vikaan. Mutta siihen pakolliseen hävikkiin niin me ollaan erittäin hyvä ratkaisu. Kyllä. Eli tavallaan kuvailitkin tuossa hyvin sitä, että miten se idea on lähtenyt liikkeelle. Että on tietty tarve ollut olemassa ja nyt olette keksinyt ratkaisun sen ongelman niin kuin ratkaisemiseen. No. Joo, toi on semmoinen kuin Kolumbuksen muna, eli kun joku kerran tekee jonkun asian, niin sen jälkeen se on tavallaan ilmiselvää, että miksi tätä ei ole tehty aikaisemmin. Ja mun mielestä Airbnb on tästä tosi hyvä esimerkki, että eli kun he välittää niin kuin yksityisten ihmisten koteja toisille yksityisille ihmisille, niin nykyään me pidetään sitä ihan itsessään selvänä, että totta kai näin toimitaan. Mutta silloin kun he aloitti, niin se oli ihan absurdi idea ja kaikki oli sitä mieltä, että tämä on ihan hulluutta, että eihän kukaan halua laittaa kuvia makuuhuoneestaan internettiin ja kutsua sinne tuntemattomia ihmisiä. Mutta nyt me ollaan sitä mieltä, että sehän on ainoa järkevä tapa toimia. Ja tässä ruokahävikin myymisessä niin on itse asiassa käynyt vähän samalla tavalla, että silloin kun näitä palveluja alkoi syntyyn pääasiassa Eurooppaan 5 vuotta sitten, niin ihmiset oli, että ruokaa myydään roskakorista, että mitäs tämä tämmöinen on, hirveät tämmöiset ennakkoluulot, mutta että nyt kun me ollaan ehkä ymmärretty sen ongelman laajuus ja myös ymmärretty, että se ruoka ei tule roskakorista, vaan se tulee suoraan sieltä keittiöstä tai ruokakaupasta ja sillä estetään sen päätyminen roskakoriin, niin
niin ymmärretty, että hei, että tämä on oikeasti aika hyvä idea, miksi me ei olla tehty tätä aikaisemmin. Joo, tuo on kyllä tosi hyvä pointti tähän niin kuin ajattelutavan muutokseen. No sitten jos kuvitellaan, että mä nyt on itse haluan alkaa hyödyntämään sitä hävikkiruokaa ja nyt ajattelen, että haluan ottaa teidän palvelun käyttöön, niin kuvaatko tavallaan ihan sen, että kuinka se palvelutaan käyttöön ja toisaalta mitä se asiakas ikään kuin siellä sitten näkee ja kuinka toimii sitten, jos hän huomaa tällaisen niin kuin, ostokohteen siellä palvelussa? Joo, mä voisin käydä läpi tavallaan kaksipuolaisesti tämän, eli niin kuin sanottu, niin meillähän on meidän Rescue Club-palvelun käyttäjinä on paitsi yksittäiset ihmiset, jotka ostaa sieltä ruokaa, niin myös sitten nämä yritykset, jotka myy siellä ruokaa. Niin mä käyn lyhyesti läpi, että miten se toimii kustakin näkövinkkelistä. Eli jos lähdetään ihan yksittäisestä ihmisestä, eli niin sanotusti kuluttajasta, joka haluaa ostaa ruokaa, niin helpoin tapa lähteä liikkeelle on ottaa kännykkä käteen ja mennä sinne omaan sovelluskauppaan, eli Androidilla sinne Google Playhin tai iPhonella sinne App Storeen, ja sieltä ladata Rescue Club minne sovellus. Ja siitä tehdään, kun se sovellus on ladattu ja avattu, niin sinne tehdään tili, voi rekisteröityä joko sähköpostiosoitteella tai Facebookia käyttäen, ja siitä näkee heti sitten kartan. Eli sen alue, missä kukin nyt sitten ikinä on, niin näkyy kartta siltä alueelta, ja siellä näkyy semmoisia vihreitä palloja, jotka on meidän partnereita, joilla on ruokaa sitten juuri sillä hetkellä myynnissä. Ja sieltä pystyy selaan kaikkia tarjouksia, mitä juuri tällä hetkellä on. Siellä näkee, että mikä sen tuotteen nimi, vähän kuvauksia siitä, sen hinta, kuinka paljon sitä on saatavilla ja niin poispäin, niin poispäin. Ja sen pystyy ihan siitä suoraan ostamaan. Eli sitten kun syöttää maksukortin tiedot sinne sovellukseen ja päättää ostaa jonkun annoksen, niin se hinta, sanotaan vaikka 3 euroa, niin se lähtee suoraan sieltä kortilta. Ja se on sillä hoidettu se maksu. Ja sitten asiakas yksinkertaisesti marssii siihen ravintolaan tai ruokakauppaan, näyttää kännykkäisen näytöltä kuitin ja saa sitten sen tuotteen. Ja se on sillä selvä. Se on näinkin yksinkertaista. Ja sitten taas, jos on edustaa yritystä, ravintolaa tai ruokakauppaa ja haluaa myydä Rescue Clubissa hävikkiruokaansa, niin oikeastaan aika samantyyppinen prosessi voi joko meidän nettisivujen kautta rekisteröidä sen oman paikkansa Rescue Clubin partneriksi, tai sitten voi myöskin mennä sinne sovelluskauppaan ja ladata tämmöisen Rescue Partner-nimisen sovelluksen ja rekisteröidä oman ravintolansa tai kauppansa. Tähän ei me kummallakaan puolella enempää kuin noin 30 sekuntia ja on heti valmis ostamaan tai myymään. Joo, kuulostaa hyvinkin yksinkertaiselta, mutta kerrotko vielä sen, että kuinka se raha siirtyy omistajalta toiselle? Eli teillä on maksupalvelu, josta se ikään kuin se rahavirta menee. Just näin, eli niin kuin sanottu, niin asiakkaat lähtee rahat suoraan kortilta, kun on kerran korttitiedot sinne syöttänyt. Ja sitten taas partnerille, eli ravintolalle tai kaupalle, niin me tilitetään kaikki kuukauden aikana kertyneet myynnit sitten aina kerran kuukaudessa. Ja samalla lähetetään tämmöinen kirjanpitokelpoinen erittely, minkä voi puskea suoraan kirjanpitoon, ja se on sillä selvä. Aivan, kyllä, kyllä. No sitten oikeastaan tällainen kysymys, että kun itse kokeilin käyttää sitä teidän sovellusta, niin siellä aika paljon on kuitenkin maantieteellisiä eroja sitten siitä, että isoimmissa kaupungeissa on totta kai enemmän näitä myyjiä tarjolla kuin sitten esimerkiksi Pohjois-Suomessa. Eli tavallaan siinä on jonkin verran varmasti niin kuin hyötyä ikään kuin sellaisilla alueilla, missä on enemmän ihmisiä asuu ja enemmän ruokapalveluita käytössä. Eli voisiko tavallaan sitä maantieteellistä jakautumista ja eroa jonkin verran valottaa? Joo, kyllä vaan. Eli niin kuin sanoin tuossa alkuun, niin toimitaan tosiaan 3 eri maassa tällä hetkellä, ja Suomi on meille selkeästi se isoin markkina. Suomessa me toimitaan noin 50 kaupungissa, eli käytännössä kaikissa Suomen kaupungeissa, jossa on 50 000 asukasta tai enemmän, ja aika monessa myös vähän pienemmässä kaupungissa. Mun aika suosikki esimerkki tästä on Kauhajoki, joka on varsin pieni paikkakunta. Ja sielläkin meillä on 3 ravintolaa, jotka myy ruokahävikkiään Rescue Clubin kautta. Eli voidaan puhua, että suurin osa Kauhajoen ravintoloista kuuluu Rescue Clubiin. Mutta sitten taas toisessa ääripäässä tietysti vaikkapa Helsinki, jossa meillä on yli 100 partneria ravintola- ja ruokakauppaa ja sitten toisaalta 10 000 käyttäjiä. Mutta
Totta kai isosta koosta on hyötyä siinä, että on silloin enemmän tarjontaa, mutta niin kuin sanottu, niin monella myös hyvin pienellä paikkakunnalla niin löytyy rescue-palveluita aika paljon. Esimerkiksi yllättävä esimerkki on vaikka hiihtokeskus Levi, jossa on useampi ruokakauppa ja ravintola, niin käyttää Rescue Clubia. Joo, kyllä. Eli tavallaan kyse oikeastaan siitä, että kuinka moni löytää ikään kuin sen teidän niin kuin palvelun käytön. Ei niinkään, että se olisi ehkä niistä ruokapaikkojen määrästä kiinni varsinaisesti. No meillä se toimii sitten, että se pullonkaula itse asiassa on nimenomaan se tarjonta. Eli jos me löydetään riittävä määrä partnereita, jotka aktiivisesti ilmoittaa palvelussa, niin me löydetään sitten ne käyttäjät. Eli se tarjonta ajaa kysyntää tässä tapauksessa. Aivan. No sitten ihan käytännössä sellainen kysymys, että millainen on tämmöinen tavallinen työpäivä Rescue Clubilla? Eli tavallaan kuvasitkin ehkä sitä, että minkälaisissa työtehtävissä teillä on ihmisiä töissä, mutta onko se esimerkiksi sinunkin työ enemmän sitä, että yritätte löytää niitä uusia markkina-alueita? Joo, niin kuin sanottu, niin meitä on vähän kolmea eri sorttia täällä Rescue Clubilla ihmisiä töissä, eli meillä on isommissa osissa on tietysti koodarit, jotka käytännössä tekee tämän palvelun ja kehittää sitä, ylläpitää sitä, ja toisessa isossa osassa on sitten tietysti myyjät, jotka nimenomaan etsii näitä partnereita, joka ajaa sitten tämän tarjonnan ja kysynnän kasvua, ja sitten hyvin pienessä osassa on itseni tyyppiset ihmiset, jotka sitten operoi niin sanotusti hallinnon puolella, eli sitten vähän milloin mitäkin niin sanotusti. Mutta esimerkiksi meidän myyjän tyypillinen työpäivä on semmoinen, että joko toimistolta tai sitten jostain muualta meillä voi tehdä töitä mistä tahansa, niin koska kaikki kommunikaatio kulkee kuitenkin internetin yli nykyään, niin aika paljon käytetään sähköpostia, eli tosi paljon aikaa menee viesteihin vastaamiseen ja niiden kirjoittamiseen. Ja sitten toisaalta soitetaan tosi paljon puheluita, eli ihan potentiaalisille uusille partnereille, jos katsotaan vaikka, että nyt on Mikkelissä on K-kauppa, joka ei ole vielä Rescue Clubissa, niin selvittää, että kuka siellä on kauppiaana, ja sitten lähdetään soittelemaan, että terveet, onko palvelu ylipäänsä tuttu, ja sitten kerrotaan vähän, miten tämä käytännössä toimii, ja koitetaan vakuuttaa siitä, että meidän palvelu on tämän kauppiaan ajan arvosta. Niin kuin sanoin, niin meillä pystyy tekemään töitä mistä tahansa. Esimerkiksi yksi meidän myyjistämme soittelee Suomeen Lissabonista käsin, koska hän on siellä opiskelijavaihdossa. Yksi myyjä on Saksasta käsin, tekee töitä pääasiassa Suomeen, koska hänen vanhempansa asuu siellä. Ja toisaalta yksi myyjä on Ruotsissa, koska hänen työkenttäänsä on sitten Ruotsi. Eli hyvinkin laajat mahdollisuudet työskennellä oikeastaan sieltä käsin mistä haluaa. Itse käyn ehkä 2-3 kertaa viikossa toimistolla ja sitten teen loput päivät kotoa käsin. Eli kukin vähän miten tykkää. Aivan. Ja niin. Teillä ikään kuin niin pystytään aika monipuolisesti käyttämään sähköisiä työskentelytapoja, eli siinä mielessä varmasti työnkuva on aika hyvin itse määriteltävissä myöskin. Juurikin näin. Ja nykytrendejä seuraten, niin mekin työskennellään tämmöisessä avokonttorissa, ja mehän kaikki tiedetään, että avokonttorit ei ole kovinkaan hyviä ympäristöjä semmoiselle keskittymistä vaativalle työlle, kun siellä on aina hälinää, niin tämän takia hyvin harva meidän koodari itse asiassa työskentelee toimistolta käsin, koska koodaaminen tietysti vaatii äärimmäistä keskittymistä ja fokuksen ylläpitoa, niin he tekee pääasiassa sitten taas kotoa käsin. Että. Aivan, kyllä. No sitten tällaista niin kuin asiakaspalautenäkökulmaa, eli kuinka teidän palvelu on otettu vastaan ja pystyttekö te tilastoimaan esimerkiksi maksutapahtumia tai sitä, että kuinka paljon tai kuinka monet ihmiset esimerkiksi ostaa tämän palvelun kautta ylijäämäruokaa. Eli tavallaan onko ihmiset satunnaiskäyttäjiä vai onko siellä ihan tällaista niin kuin monta ostotapahtumaa per viikko esimerkiksi samalta henkilöltä? Joo, meillä on no tietysti jokainen asiakas on erilainen sinänsä. Mitä tulee tuohon mittakaavaan, niin tässä 3,5 vuoden aikana niin meidän palvelun kautta on myyty vajaa 2 miljoonaa ruoka-annosta tai ruokakassia. Eli puhutaan siis sadoista tuhansista kiloista ruokaa. Et se mittakaava on aika valtava ja se kasvaa koko ajan.
Työkenttää on vielä jäljellä. Esimerkiksi no, ruokakauppa on hyvä esimerkki. Meillä on tällä hetkellä hiukan vajaa 150 ruokakauppaa Suomessa on Rescue Clubissa mukana, mutta et Suomessa on noin 3000 ruokakauppaa ja tämä kuvaa hyvin sitä, että ruokahävikin määrä on valtava ja meillä on vielä aika paljon töitä jäljellä. Ja tota, niin kuin sanottu, jokainen asiakas on vähän erilainen, mutta et meidän ehkä tyypillinen asiakas on semmoinen, joka ostaa noin kerran viikossa. Se on aika tyypillinen Rescue Club-asiakas, eli tota, kun sattuu semmoinen sopiva hetki ja sopiva tarjous kohdalle, niin hän ostaa sen sieltä. Mutta sitten toisaalta meillä on sama hengenvetoon todettakoon, että meillä on asiakkaita, jotka ostaa useammin kuin kerran päivässä. Eli tota, siinä puhutaan sitten jo ihmisestä, joka ruokkii todennäköisesti itsensä lisäksi, niin myös koko perheensä Rescue Club-ruualla. Ja tota, netistä satuin lukemaan yhden hauskan blogikirjoituksen, missä tota, tämmöinen viisihenkisen perheen äiti niin oli tota, tehnyt testi, missä hän oli ruokkinut koko perheensä kahden viikon ajan niin pelkästään Rescuesta pelastetulla ruoalla ja oli onnistunut erittäin hyvin. Aivan hauskoja taustatarinoita kyllä varmasti tulee. No sitten on tällaisen oikeastaan vähän niin kuin kaksi yhdistettyä kysymystä, että mitä toisaalta mahdollisuuksia ja kehitettävää palvelussa vielä on ja toisaalta ehkä niihin peilaten, niin miten näet, että minkälainen teidän sovellus on esimerkiksi viiden vuoden päästä. Et puhuit tästä, että esimerkiksi ruokakauppoja haluatte nyt enemmän mukaan, että onko se tämmöinen tulevaisuuden trendi sitten, mitä haluatte lisätä siellä? Joo, no meidän ainoa tavoite on lopettaa ruoan heittäminen roskiin, niin sinänsä meille on ihan sama, että onko meidän partnerit ravintoloita vai ruokakauppoja, mutta me tiedetään, että molemmissa menee valtava määrä ruokaa roskiin ja sen takia pyritään saamaan kaikkia näitä paikkoja mukaan. Kehitettävää on aika paljon. Hävikkiruokaa, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin se tota, tämän ajatuksen ymmärrys ja siihen suhtautuminen on muuttunut paljon positiivisemmaksi viime vuosien aikana, mutta et vieläkin niin pitää rakentaa aika vahvasti sitä luottamusta palvelun ja asiakkaiden ja toisaalta palvelun ja partnereiden välillä. Et kun ihmisillä on tietysti epäluuloja siitä, että onko tämä turvallista, onko tämä järkevää ja onko tämä mun ajan arvosta, niin, tota, niin siinä meillä on paljon työtä. Ja esimerkiksi tuossa puolisen vuotta sitten niin me lanseerattiin palveluun tämmöinen mahdollisuus antaa palautetta. Eli aina kun asiakas ostaa nykyään meidän palvelusta jotain, niin tota, hän siinä sovelluksessa häneltä kysytään, että minkälainen tämä oli tämä kokemus. Ja hän voi antaa sitten palautetta. Ja me saadaan nykyään liki 3000 palautetta vuorokaudessa joka ikinen päivä. Eli tota, valtava määrä palautteita kerätään. Ja toisaalta tämä tuo sitten lisäarvoa myös meidän partnereille. Eli meidän partnerit näkee suoraan, että mitä mieltä asiakkaat on heidän ruoastaan, mitä mieltä asiakkaat on heidän palvelustaan, heidän hintataan. Asustaan. Ja jos siellä vaikka tapahtuu äkillisiä muutoksia, niin tota me tietysti sitten varoitetaan siitä partneria, että onko teillä tapahtunut vaikka henkilökunnassa muutosta tai mikä, että kun on yhtäkkiä palautteet mennyt huonommiksi tai paremmiksi, että kun jotain muutosta tapahtuu. Ja tota, no iso kehitystyö on tietysti sit maantieteellinen laajentuminen, eli nyt kun toiminta on vasta 3 maassa, mutta maapallolla on parisen sataa valtiota, jossa kaikessa heitetään ruokaa roskiin, niin tota, se meillä on tietysti isona haasteena, että kuinka me tota, pystytään tarjoamaan tätä palvelua entistä useammassa maassa ja entistä laajemmalla alueella, kuitenkin pitäen kiinni sit siitä niin kuin luottamuksesta ja laadusta, mikä tällä palvelulla on täällä Suomessa esimerkiksi. Aivan, kyllä. Oletteko te tehnyt jonkinlaista arviota jo siitä, että mikä on se kokonaismäärä, millä esimerkiksi olette ruokaa pystynyt estämään menemästä hävikkiin, tai mikä on esimerkiksi vaikka jonkinlainen ympäristövaikutus tällä teidän toiminnalla? Joo, tota, nämä on toki sanottakoon, että nämä on siis arvioita, koska mehän lasketaan tietysti hyvin keskiarvojen mukaan, jokainen annos on sinänsä erilainen, mutta niin kuin sanottu, niin vajaa 2 miljoonaa annosta meidän palvelun kautta on pelastettu. Se vastaa keskimääräisesti noin 630 000 kiloa ruokaa. Ja jos miettii tämmöisen niin kuin ruokahävikin, jos se olisi päätynyt hävikkiin, niin sen aiheuttamia päästöjä, niin tota, otas kun mä katson tuosta pikaisesti pilkut oikealle paikalleen, niin siitähän tulee tommoset 4 miljoonaa
kiloa CO2-päästöjä, hiilidioksidipäästöjä. Ja se on tietysti semmoinen luku, että se hyvin harvalle meistä tarkoittaa mitään, mutta jos se laitetaan perspektiiviin, niin tämmöisellä päästömäärällä pystyy ajaa henkilöautolla maapallon ympäri 790 kertaa. Eli joo, pystyy istumaan koko ikänsä autossa, ajaa non-stoppina maapalloa ympäri, ja se on suurin piirtein se ympäristövaikutus, mitä me ollaan tähän mennessä saatu säästettyä. Ja niin kuin sanottu, niin tahti kiihtyy koko ajan, eli joka viikko meidän palvelun kautta myydään yhä enemmän hävikkiruokaa, pelastetaan yhä enemmän ruokaa joutumalta roskikseen. Kyllä, kuulostaa melko isoltakin vaikutukselta jo, että jos puhutaan kuitenkin pelkästään tai suurimmassa osaltaan Suomen ikään kuin tuota toimintakentästä. Kyllä vaan. Ja täytyy muistaa, että Suomi on aika pieni maa, että tässä on esimerkiksi Saksa tai Puola tai mitä näitä on, missä on kymmeniä miljoonia ihmisiä tämän meidän muutaman miljoonan sijasta. Aivan, kyllä. No, haastattelu rupeaa lähenemään loppua kohti, ja nyt oikeastaan semmoinen viimeinen kysymys vielä, että luetteletko vielä niin kuin kolme tärkeintä syytä siihen, miksi Rescue Clubia kannattaa hyödyntää, eli nyt tämmöinen kolmen tärpin kertominen. Joo. No, ilmiselvin syy on tietysti se, että meillä on valtava ongelma ilmastonmuutoksen ja ympäristöongelmien kanssa. Ja niin kuin sanottu, niin ruoan heittäminen roskiin on ehkä typerin tapa kontribuoida siihen ongelmaan, joka ei ole helpottamassa tässä lähiaikoina. Eli jokainen transaktio, joka Rescue Clubin kautta syntyy, niin parantaa ympäristön tilaa, helpottaa ympäristön tilaa, koska sillä estetään ruoan heittäminen roskiin. Eli kun ostaa Rescue Clubista, niin auttaa ympäristöä. Toinen aika ilmiselvä syy ostaa Rescue Clubista on se, että ruokahan on meidän palvelussa aika halpaa. Keskimäärin meidän partnerit antaa noin 50% alennuksia Rescuessa omasta ruoastaan. Eli ruokaa saa puoleen hintaan, aika usein myös vähän isommillakin alennuksilla. Ja sitten tietysti, että siinä säästää aikaa. Jos on kiireinen ihminen tai vaikka monta lasta ruokittavana, niin Rescue Clubin kautta saa edulliseen hintaan valmista ruokaa, joka on heti syötävissä. Niin jos ei joku päivä ehdikään kokkaamaan, niin voi antaa helpotusta omaan arkeensa sillä, että ostaakin valmista ruokaa, mutta normaali ruoan hinnalla. Ja jos sattuu edustamaan yritystä, niin ilmiselvimmät syyt myöskin yritykselle on tietysti ympäristö, ja yrityksellehän siitä syntyy tietysti myös säästöjä, kun ei tarvitse maksaa näitä jätemaksuja. Biojätteen kierrätys on yllättävän kallista nykyään. No totta kai Rescue Clubin kautta saa sitten lisämyyntiä. Just puhuin pari viikkoa sitten yhden helsinkiläisen ruokakauppiaan kanssa, jolla on tämmöinen pieni ruokakauppa täällä Helsingissä, ja hän sanoi, että onhan täytyy ihan hullua, että hän saa Rescue Clubista yli 10 000 euroa vuodessa rahaa semmoisesta kamasta, minkä hän heitti ennen roskiin. Että kuinka hän ei ole tätä aikaisemmin keksinyt. Eli lisämyyntiä. Ja sitten tietysti viimeisenä niin markkinointi, eli Rescue Clubin kautta voi löytää uusia asiakkaita, eli semmoisia ihmisiä, jotka ei ole ennen käynyt sun ravintolassa tai ruokakaupassa, niin saattaa löytää sinne Rescue Clubin kautta. Ja tietysti se on ihan hyvää markkinointia myös kertoa hän julkisesti, että hei, me tehdään kaikkemme, että hyvää ruokaa ei päätyisi roskiin. Eli ehkä siinä on kolme tärkeintä syytä sekä kuluttajalle että yritykselle käyttää Rescue Clubia. Joo, mä vielä kertaan, eli kuluttajan näkökulmasta niin tulee ympäristöhyötyjä. Toisaalta se on, tämä ostettu ruoka on halpaa. Ja sitten ihan tämmöisen arkeen liittyvä ajan säästö. Ei välttämättä itse tarvitse tehdä ruokaa. Mutta sitten tämä yrityksen näkökulmasta niin syntyy nimenomaan säästöjä jätemaksuista, kun ei tarvitse sitä biojätettä välttämättä niin paljon enää tuottaa. Sitten käytännössä lisää myyntiä. Niin kuin sanoit, että yritykset on ihan oikeasti rahallista hyötyä saanut siitä erästä, mikä ehkä aikaisemmin mennyt roskikseen. Ja sitten myöskin kolmantena yrityksen näkökulmasta, niin se on uusi markkinointikanava ikään kuin uusille asiakkaille tai niiden saamiselle. Eli on kuluttajien ja yritysten näkökulmat, ja hienosti kyllä toit esiin nämä kolme hyötyä molempien näkökulmasta. Haastattelu rupeilemaan loppupuolelle, ja minä kiitän oikein suuresti sinua Antti Tuomola, myyntijohtaja Rescue Clubilta, niin haastattelusta, ja kiitos kuulijoille. Kiitos paljon myös mun puolesta. Kiitos.